Nyt me vähän lämpäytetään tässä ruokaa. Tehdään tällaista lämmitettyä valmis sörsseliä. Ai ai. Tänne laitetaan munia nyt sekaan runsaasti ja oi oi, meni rikki kananmuna, näettekö? Hipsahti vähän tohon tolleen ohi. Mä oon viime aikoina syönyt niin terveellisesti, että mä oon laittanut suolaa ollenkaan näihin ruokiin. Näistä on tullut terveysruokia. Tätä hellaakaan ei ole käytetty varmaan. Viime lähetyksessä käytettiin kyllä. Mutta sellaisia kunnon ruokavinkkejä ei ole tullut aikoihin. Katsotaan. Jossain kohtaa tehdään kyllä ruokavinkkiä oikein urakalla. Tästä se kuulkaa taas urkenee. Herkkujen herkku. Tää pitää pilkkoa tästä pieniksi, että tää lämpenee. Ai ai, tää on kyllä. Tää muna on hyvää. Parasta. Maistetaan, hyvää on. Nyt otetaan tosta vähän tällaista. Mistäs tää aukenis? Mistäs tää nyt tää pussukka oikein aukenee? Nää on niin nykyään vaikeita avata nää jutut. Millähän tän sais nyt vähän. En viitti sormeen laittaa tonne väliin, sinne voi tulla kuuluisa pipi. Voisko tossa oikee määrä? Olisiko tässä oikee määrä? No niin, nyt löyty. No. Nyt ja vielä vähän sen. Laitetaan. Noin. Sanotaan nyt siellä. Nyt muhia. Rauhassa niin tulee oikein maukas sörsseli. Tää on kyllä. Tässä on nyt tällainen oikein hyvä makunautinto. Ehkä mä en jaksa odotella, että se siitä kypsenee, niin otetaas tosta nyt sitten. Siitä nyt sitten ihan tällaista. Tää on. Se kyllä lämpenee tuossa vatsassa. Kun se laittaa vatsaan, niin kun se siitä kulkee, niin se. Tää muna tekee kyllä oikein hyvän säväyksen. Nyt laitetaan se ykköselle toi levy, että se siinä muhii rauhassa. Siinä on nyt välipalaa. Mä tässä selailen näitä papereita, mitä mulla oikeesti täällä vanhoja papereita on. Mä vähän siivoon nyt nurkkia tässä. Täällä on Nissan Primera 2.0 DLX pakettiautolle vakuutusturvaa. Onks tääkin ollut kokonaispaino 1840 kiloa? Harmi kun pitäis. Niin siinä oli muistaakseni kans sellainen laulu, että silloin olisi saanut vetää tätä vaunua sillä vanhalla Nissan Primeralla. Ilmoitus äänioikeudesta kunnallisvaaleissa. Hollola. Milloista on ollut? 17.
2012. Sitten on vanha tilijote. Mitä täällä on ollut? Tää on Nordean tilijote. Litlissä on käyty Valintatalo Soramäki. Siellä on pyörähetty. Tampere Epilä. Silikauppa. Kilvakkala. Veljekset Keskisellä, Valintatalo Vintterin. Veljekset Keskinen. ST1 Energi Napapiiri. Siellä on käyty tankkaamassa. Joo. Heitetään menee, ei me tällaisilla. Täällä on maksettu. Ravintola Haarikka. Visa Electron osto. Vieläköhän tuo yksi tilinumero on voimissa. Ei kai noilla enää mitään, ettei heitetään menemään. Mitä te oikein siellä riehutte? Sitten on lisää. Täällä on Sippo. 30. Tuolla on mennyt 50. Joku on lainannut mulle. Mä oon maksanut sen tossa pois. Tossa on maksettu autoremontista osamaksu. 2012. Saunalahti. Tulevat tilit, veloitukset tililtä. Näitä täällä on. Pitää sekin poistaa. Mitäs täällä on ollut joku? Tässä on joku hieno kuva. Näin paljon on ollut roskaa. Turhaa paperi. Nyt se käydään läpi. Mikäs auton rekisteriote tää nyt sit on? No niin, nyt päästiin asiaan. Nissan Primera. Pakettiauto. Paljos täällä lukee? Perävaunumassa jarruin 1500. Silloin olisi saanut vetää tätä vaunun huolet. Taas hyvä syy pysyä vanhoissa autoissa. Säilytetään tää. Tää on hauska paperi. Ei sillä tällä paperilla ikinä mitään tee, mutta voihan sen säilyttää. Noin, talteen. Sitten on näköjään joku. Mikäs tämä tällainen on? Puntahymy. Suomen Brittiford-kerhon tiedotuslehti. Ja tois pitänyt oikeasti koko sarja säästää. En mä niin on. On ne vanhat autot hienoja, mutta en mä noita Brittiforde. Ei mulla koskaan ollut varaa sellaista hommata. On ne kyllä hienoja, joku Angliakin, mutta sitten jos Lotossa joskus voitetaan, niin hommataan Anglia. Ajetaan sillä vaan hyvin harvoin. Luovutuskirja tyhjä roskiin. Sitten on kortti. Hyvää joulua. Antti Espoosta. Tekisitkö ruoanlaittovideon talteen? Otetaan fanien jutut talteen. Toi on tyhjä posti. Sitten katsotaan, mitä tää paperi pitää sisällään. Tää on joku A-katsastus. Täällä on jotain Mercedes-siirtolupahakemus. Mistä? 2018. Siirtolupa. Pistetään sekin roskikseen, ei me sillä mitään tehdä. Sitten on avaamaton Nordean kirja täällä. Mikäs tämä lappupino nyt sitten on? Täällä on kans joku rekisteri ilmoitusohjeita. Katsotaas. Tää on tyhjä lappu pois. Katsotaan, mitä näistä on. Tässä on myös rekisteriote. Tässäkin on Mersun paperi. Siirtolupa roskiin. Mitäs täällä on? Tuossa Mersussa, millä me nyt ajan. Perävaunumassa jarrui 1500. A-katsastus. Lahti Hennala. Mikä täällä on ollut? Leima on tullut.
on tullut kyllä korjauskehotus. Täällä on ollut muuten noista kilvistä narinaa jo. Milloin tää lappu on päin? Missä sekin lukee nyt sitten? Missä se lukee? 2015, kun siihen on seuraavan määräaikaiskatsastuksen aikaväli, 31.12.2015, 16.17.19, voi olla, että se oli se viimeinen leima. Katsastus 8.1. Silloin on tullut leima, tukivarsi on ollut vielä kunnos. Korjauskehotus, ajoneuvon tunnistus, rekisterikirppi vaurioitunut edessä ja takana. Korjattava 7.2.2015 mennessä. Se nyt ei se päivämäärä ihan pitänyt paikkansa, mutta on se nyt korjattu. Taas on kaikki onnellisia. Ei niitä niin kiireellä kannata tollasia korjata, mitkä ei niinku oikeasti vaikuta mihinkään varsinaisesti turvallisuuteen. Sitten on taas selvitys hinattavan laitteen käyttöönottopäivästä. Rekisteri, kilpi. Tuon voi laittaa talteen, noi voi laittaa roskiin. Siinä on teoston lasku 2014. 165 euroa on voitu soitella teille vähän ihmisille musiikkia. Säveltäjän tekijänoikeusjärjestö. Ei näitä kannata edes pitää. 165 euroa siinä on maksettu. Miltä vuodelta se nyt oli? Katsotaan nyt vielä. Miltä ajalta? Lukeeko tässä aikaa? 1.1.–31.3.2014. Internetradiotoiminnassa. Silloin on soitettu teille vähän musiikkia. Sitten on taas virallisen näköistä paperia. Turva. Tarjoan pakettiautolle vakuutusturvaa, plää plää plää, nää on jo vanhoja lappuja pois. Vakuutus, mitäs täällä? Tääkin on virallisen näköinen paperi. Traffi, heitetään menee. Hinattavan laitteen rekisteröinti, katsastus ja yksittäishyväksyntä. Rekisteröintivelvollisuus ensimmäinen uutena. Milloin? Kaikkien tieliikenteessä käytettävin autoihin kytkettävien hinattavien laitteiden tulee olla rekisteröity 1.1.2015. Muulla moottorikäyttöisellä ajoneuvolla kuin autolla vedettäviä hinattavia laitteita ei rekisteröidä, eikä myöskään rekisteröinti katsasteta tai yksittäishyväksytä. Roskiin. Turha paperi, sille ei enää tee mitään. Se on. Joku on lähettänyt mulle, tässä on pullonkuva, kirkkaat onnittelut. Vasta puoli aika, 45 minuuttia. Onnea Pasi 22.3.2011 johdosta. Kiitos ruokavinkkivideoista. Nyt minäkin osaan tehdä 5 tähden aterioita. Ja Oulun tytöt ovat aivan hulluna minuun. Se on kiva, että Oulun tytöt. Mikä tää on? Nyt löytyy yksi tärkeä paperi. Tää oli hieno paikka. Onkohan tätä vielä olemassa? Täytyy katsoa. Sitten on taas kirje, mikä näyttää kyllä jo avatulta. No, se on avattu, siellä ei ole mitään. Se on joku noista voi olla. Täällä on joku Tapiolan lasku. Tuo voi heittää meneen, noin Tapiolan laskut, ei niitä tarvitse maksaa. Partko Oy. Mitäs mä oon käynyt ostamassa 29.1.2013? Diodisilta, 1000 volttia 35 ampeeria. Tarkoittaako toi niinku tasuria? 279.
Teuvo Pakkalan tie 9. Se ei varmaan enää se partkokaus. Se voi heittää menee. Mitä mä sillä tiedolla teen, että mä oon siellä käynyt joskus. Nyt jännittää. Nordean kirje. Täällä on varmaan, olette miljoonas asiakas, olette voittaneet 100 000, postittakaa tämän viikon sisällä. Täällä on tili, joten. Lemmikkitalosta on haettu ruokaa. Sitten joku on lahjoittanut mulle K-korttiin ja ruokaan. Mulla on K-kortti. Nyt kun tuo S jotenkin meni sellaiseksi, että se on halvempi, niin ei ole paljon K-kaupassa käyty. Mut K-kortti on vielä. K-market Tokeroinen. Mistä asti mulla on ollut K-kortti? 2012 vuodesta. K-market, supermarket Tokeroinen, se on ollut jo silloin. Näin ne ajat vaan vierii. Lemmikkitalo. Tässähän on pitkä lista. Patinas on käyty hakemassa jotain. Tuolla on tankattu 80. Katsastuslaune 91 euroa. Kodin tekniikka 295 euroa. Oho, K-supermarket Tokeroisessa on haettu 70 ruokaa. Sitten tässä on aika monta lahjoitusta. Heitetään menemään. Poltetaan noin, ettei ne joudu väärin käsiin. Nyt mä sain tässä taas vähän siivottua ja noin otetaan talteen. Sitten täällä on yksi hyvä kortti. Tän lähettäjä kyllä tunnistaa tän. Mä näytän tän teille. Moro Pasi, tässä virkistystä ankeeseen alkutalveen. Tervetuloa lähetystä tekemään alavudelle kesemmällä. Tää on. Siinä on paja. Tää kortti on muuten tullut sieltä, missä ambulanssi katsastettiin ja laitettiin. Säilöön. Se tallennetaan. Joo, tällaisia siivoustalkoita meillä niinku täällä. Että toi varmaan täytyy laittaa vähän kovemmalle. Tänne tulee vilu. Toi toimii hyvin, toi sähkölämmitys. Jees! Mä oon tässä tänään rakentanut vähän sen. Mä oon laittanut ton tossa. Sitten mä mietin, että miten mä saisin tän inverterin tänne jonnekin helppo. Mihinkä mä tän laittasin ensinnäkään? Pitäisikö se laittaa tohon vaan kiinni? Tai jotain. Ja sitten johdoilla, kun akut on tuolla alla, niin sinne. On tässä oikeesti aikamoinen puljaaminen tässä hommassa. Sitten mä laitoin tonne Mercedekseen, niin mä laitoin sinne sisätilan lämpäri, että mä saan sieltä kosteuden pois. Sitten mä laitoin sinne tuulilasikameran kiinni. Jatketaan harjoituksia.